Oli grillitun pomarissa. Tänään tehdään vartalipsiä. No niin, on riistakausi. Tänään painetaan semmonen riistaburgeri. Tänään tosta tota noin niin ihan semmonen karpalo majoneesi. Tietysti riistalle se toimii aika perkele hyvin. Ja katsotaan, saadaan toi niinku kasa. Paseerataan. Siihen vedään läpi. Tulee täydellinen. Come on. Painetaan siivilän läpi marjat, mikä tarkoittaa paseerausta. Siitä jää se paras osuus. Liian paljon nestettä. Eli keitellään vähän vielä kasaansa. Tuossa on täydellinen nyt, kato. Osa marjoista on päässyt läpi. Ei se mikään juttu. Saastako maistaa? Tuosta loppuu akku oikeesti. Ei tää pitää laittaa latoksen. Joo. Ei tää tunti vielä. Come on. Saadaan toi majoneesikin tikkiin. Aivan täydellinen hillo. Otapa tosta ne. Mikko. Perfect. Eli meillä on nyt majoneesi tuossa valmiina, minkä mä itse tein. Lisätään siihen nyt tää karpalohillo. Keitetty kasan, oi, paseerattu. Kattokaa nyt. Onhan tää nyt ihan käsittämättömän hyvää. Kato. Ihan siitä. Tuleeko metsä mieleen? Mulla tulee ainakin. Pieni sokeri. Mainitaan ihan pieni sokeri tosta. No. Ja sitten tota. Laitetaan pieni pippuri vielä. Ja tommonen ihan vaan kärki. Kämmen selkää. Ja no. Okei, no niin, nyt ruvetaan tekemään sitä pihviä, mitä ollaan saatu ammuttua tänään. Eli lähdetään rosmariini suoralla. Suoralla. Rosmariini suora. Rosmariini ja suolaa. Katsotaan pihvi. Okei, täällä menee meillä majoneesi täydellinen. Majoneesi täydellinen. Pihvi todottaa, tuossa rosmariini todottaa. Eli painetaan, tässä on semmonen kahteen pihviin aika järkyttävät 250 grammaset oikein niinku levyt. Niin. Kunnon rosmariinisuola siihen. Yes. Nyt vaan niinku pyöritellään. Mausteet on sisässä. Hirvimurso. Tästä tulee muuten aika järkyttävän. Nyt on meidän 300 pihvitset. Mä sanoisin, että tää on tota noin semmonen 325 grammanen pihvi. About. Nää ihan vituiksi. 2,20. Ja tervetuloa grillitopokeittiöön. Siinä vähän otettiin. Eli nää on todella isot, eli tää nyt jaetaan kolmeen osaan, koska ja meillä on täällä niinku herkkutatteja. Painetaan herkkutakit tosta. Tuolla on ihan rohkeasti herkkutakit. Noin. Ja sen jälkeen painetaan pannu päälle. Sain kyllä ottaa vähän tuossa lämpöä ja tota, otetaan ensin noihin herkkutatteihin toi. Kaamatta tää toinen sipuli täällä. Puolet sormesta. Ei se osunut vittu.
Ei mitään. Unohtu leikata sipuli. No niin. Let's go. Sitten odotellaan, että sipulit tossa nyt ottaa väriä. Sitten tulee herkkutatit. Herkkutatit, mitkä mä poimein tossa just alkuillasta. Go. Mitä siinä hirveästi? Eli friteerataan vähän sipulia. Anteeksi, soteeretaan. Soteeretaan. Vad menar shotter? Ja, man vad menar shotter? Det är lika under brickor som det var shotter och så onion och det blir karbon då. Det tror jag. Herkutatit. Jävla svamperna. Jävla svamperna. Ska ha svamperna. Okej. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Jag har svamperna, det är bra. Ja sitten annetaan näille vähän väriä. Sen jälkeen me otetaan burgerpihvit ja ruvetaan rakentaa sitä bursaa. Tästä tulee ihan pitkä käsittämättä. Mikä mun toisessa taskussa? Se vähän pakottaa vittu. Joo, siellä. No niin, ollaan sienien kimpussa. Sienien kimpussa. Otetaanpa sitä vähän pienemmälle. Totta kai, mitä tää lisätään tää suola? Tsekkaa tää. Sipuli on... Sipuli. Suola on lisätty. Ja ei tästä nyt enää vaihtoehtoja. Eli piimit laitetaan nyt oikeasti voiseen. Eli voihin paistumaan, että saadaan hirvistäkin niinku maku irti. Eli tsekkaakaan tää. Mennään viimeisen päälle. Ja! Rosmariini oli maussa, niin laitetaan lisää. Ja sitten vielä. Siinä saa olla kunnon voi, eli ei mitään. Älkää pelleilkö se voikaan. Nyt se on ihan hyvä. Sama. Pieni voikastelu tuohon pihvin päälle. On pieni. On rosmariini. Vaihdetaan pihvit toisinpäin. On. On hyvän näköistä. On hyvän näköistä. Totta kai. Siis tervetuloa. Grillit on ketjut. Tsekakaa nää. Siinä on hirveset. Siinä on hirveset. Otetaan pois päältä. Antaa rauhoittua. Tehdään annos. Tehdään annos. Ristaburgeri time. Eli kaksi pohjaa näin. Ja sit painetaan siihen tietysti lehtisalaatti. Mikä burgeri on ilman lehtisalaattia ja mitään? No, let's do this shit. Siin karpalosta aivan käsittämättömän setti. Painetaan tosta niin kunnolla pohjalle. Ui, tommonen oikein niinku jölli. Herkkutatit voissa paistettuna. Lisätään tohon tänään settiin. Oi, kun on hyvä tosta. Herkkutatit. Pieni toi. Mikä tää on? Juusto. Cheddar. Pieni cheddar. Small cheddar. Paskarilla on siihen vielä lisää, koska kyse riistapurkasta. Painetaan tosta homma kiinni tietolla majolla. Ja se on aika helvetin hyvän näköinen. Maistuu. Avaa aika tähän näin. Siitä on mies. Ei morjes.
käy se ei, käy se ei, käy se ei, käy se ei, kerta kaikkiaan käy.